Ai että. On vähän vaikeeta yhdellä kädellä ajaa näitä sähköpotkulautoja. Vähän huteran tuntusta, mutta hyvin kulkee. Hyvin kulkee. Ai että. On vilkut ja kaikki. Jarruvalot löytyy ja takavalot ja etuvalot ja alustavalotkin löytyy. Mä en ole ladannut applikaatioon vielä, Hitwayn applikaatioon. Sieltä applikaatiosta saisi varmasti kiinni vaiheltuu noita alustavalojen värejä. Ettei ne ole tommoset joulukuuset, tollaset vilkkuvat. Joo, Hitway lähetti tällaisen H9 Pro sähköpotkulaudan. Tää on tällainen heavy duty potkulauta. Takana iskarit, edessä iskarit, eli jousitus. Levyjarrut edessä ja takaa on tehokkaat jarrut. Paino on ton verran. Tää ei ole siis mikään niin kuin kevyt, sellainen niin kuin yhdellä kädellä heiluteltava vehjes. Et on painoa. Sen niin kuin ymmärtää, kun katsoo, että miten tää on rakennettu. Tässä on ihan kunnon rautaa. Ihan kunnon rautaa nää. Nää on tällaista niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, lyijykynän levystä. Niin kuin, jos lyijykynän laittaisi tohon, niin varmaan samaa leveyttä. Tässä on tällainen klipsi, vetää tosta, niin se taittuu alas. Menee toi ohjaustanko klipsahtaa tänne. Menee hyvin vaikka auton takapaksiin tai matkailuauton kyytiin, pöydän alle vaikka. Vitsi kun vilkkuu tää näyttö. Tuolla on turbo. Sitten on standard, on sininen. Sitten on ekologinen. Ja sitten tonne tulee tuolla jalankuva. Tonne. Tää ekomoodi ja jalankuva. Niin tää menee sellaista kävelyvauhtia. Jos sun kaveri vaikka kävelemässä, niin pääsee niinku tässä on kaasu. Tää on niinku moottorikelkoissakin on tällainen. Ja mönkiöissä vai missä niitä on tollasia peukalokaasuja. Niin voi kaasu pohjas vetää, niin se ei mene niinku, se on helppo. Se kun pistää pohjaa vaan, niin menee kävelyvauhtiin. Ja maksimispiidihän tässä, eli maksimivauhtihan näissä on siinä on max 25 kilometriä tunnissa maksimi. Sieltä näkyy paljon on ajettu nyt, on 4 kilometriä, koska mä oon täällä nyt huristellut. Tää on joskus 2 viikkoa sitten otettu käyttöön ensimmäisen kerran ja kerran ladannut. Siellä on yhtä vaille täys. Se ei nyt varmaan kerro mitenkään niin kuin totuutta tosta. Pitäisi ladata täyteen. Mä varmaan ensi yönä lataan tän täyteen ja käyn sitten vähän kokeilemaan, kuinka pitkälle täällä pääsee. Tässä on vilkut. Kerran painaa. Saakaa vilkuttaa toisen kerran. Se on hyvä, kun siinä on toi ääni, niin ei kyllä unoha vilkkuu päällä ainakaan. Vasen oikein. Valot, pitää hetken pohjasta niin syttyy valot. Ja virta ja moodia voi sitten. Kumpis tää on nyt takajarru on tossa ja tossa on etujarru. Todella hyvät jarrut. Kahvat on todella hyvät. Todella hyvät kahvat. Pirikello. Tietenkin. Eihän näissä nyt sen ihmeellisempää.
helppokäyttöisiä systeemeitä. Ja noi renkaatkin on tässä näin niin kuin tosi leveät. Tosi leveät ja tollaiset niin kuin nappularenkaat, ilmatäytteiset renkaat. Eli nekin joustaa sit jo niin kuin itsessään noiden jousitusten lisäksi. Ei, tää on kyllä todella, niin kuin se oli se mun edellinenkin, niin todella niin kuin joustavia. Eli tällaista perushiekkatietä kun vetelet, ei ole todellakaan mitään ongelmaa. Niin kuin ei töksähtele. Ja pystyy vetämään niin kuin vaikka tällaista ihan mettätietä, ihan tämmöstäkin. Pystyy helposti vetämään. Ihan tämmöistä. Ei ole mitään ongelmaa. On niin isot renkaat ja hyvät jousitukset, ei ole mitään ongelmaa. En mä nyt tiedä kuka nyt tuolla välttämättä ajelisi jossain metässä tällaisella, mutta ei ole mitään ongelmaa. Tässäkin tuollaista hiekkaa, kiviä, soraa, niin ei nää niinku, ei töksähtele. Ei niinku lähelläkään, että töksähtelisi mihinkään. Sellainen homma kävi. Mä kun näytin teille äsken tätä lukitusjuttua, availin sitä, niin en sit huomannut, että mä avasin tosiaan sen lukituksen tosta ja se jäi sit auki, niin lähdin tosta ajamaan, niin sarvi tää meni niin kuin matkustusasentoon. Tämä taittu tää siis toi ohjaustanko siis taittu niinku kuljetusasentoon tosta. Lähdin vetään, niin ei ollutkaan missään kiinni tää sarvikko. Niin, eli kun laitatte tämän kasaan, niin katsokaa, että tämä lukittuu tällä tänne alas. Tän kun vetää, niin tää nousee tästä. Tämä ja sitten tää taittuu. Se on sellainen lukitussalpa tossa noin. Niin tällainen. Eli katsokaa se aina. Noin, tupla tarkastakaa. No niin, uusi yritys. No niin, nyt mulla on tää kävelyvauhti tässä. Laitetaas tuo standardi. Tosta turbo. ...25 kilometriä tunnissa, sehän tää vetää, kun ei saa enempää Euroopassa vetää. 25 kilometriä tunnissahan nää saa mennä Euroopassa, se on mun mielestä EU-laki, ihan EU-laajuinen laki. Ton standardin ja turbon ero tietysti molemmilla menee 25, et niissä ei sinänsä ole huippunopeudessa eroa, mutta turbolla se kiihtyy vähän ehkä nopeampaa. Mutta tietysti akkuu varmaan menee turbolla sit enemmän, en tiedä. Pitäisi testata nyt, lataa akun täyteen ja katsoa, että kuinka paljon vetää vaikka tuolla standardilla. Kuinka pitkälle, tässä on 10 kilometriä hiekkatietäkin täältä meiltä, niin se nyt ei ole kyllä mikään ongelma. Tää on miellyttävä ajaa hiekkatielläkin, ei ole ongelma. Ei ole inhottavaa ajaa hiekkatiellä, kun on niin hyvä jousitus ja nuo renkaat on leveät, tommoset hyvät. Niin. Ihan sama vetää kuin asfaltilla vai tällaisella hiekkatiellä. Siinä niin ajolle ei ole mitään eroa. Se hyvä. Mutta tämmönen on todella hyvä kaupungissa. Todella hyvä. Reppu selkään vaan ja kauppaan. Alepaa hakemaan aletuotteita. Punalappusia. Ostin tosiaan, jos olette ihmetellyt tätä mun pukua, ostin tällaisen kilpahaalarin. Sparkon kilpahaalarin. Ihan noit siis
työhaalariksi tonne, kun noit autorassailuhommia tehdään. Niin käytettynä ostin, torista löytyi 40. Niin tämmönen. Näissähän on joku palosuojakin. En tiedä sitten, että miten jos hitsailee jotain, niin tarkoittaako se sitä, ettei tähän mukaan hitsauksessakaan tulisi reikiä? En tiedä. Mutta pikkusen muuten on hihat ja lahkeet on tosi hyvän kokoiset, mutta mitäs te töyttäilitte siellä? Eikö on vähän ahasta. Joo, katsellaan. Joo, mitähän mä olin sanomassa? On hyviä vehkäitä kesällä leirintäalueelta. Tossa kävin tänään Sysmässä. Ja kattelin, siinä Sysmässä on camping-alue. Niin katselin se Sysmän camping, mä en muista mikä sen nimi on, mutta se on siinä Sysmän keskustassa. Niin ajattelin siinäkin, että jos nyt leirintäalueita käyttäisin, niin siihen Sysmän leirintäalueelle parkkiin ja sitten tällaisella skuutterilla vaan, potkulaudalla vaan tonne illalla baariin tietenkin, mihinkäs muualle. Kyllähän tässä varmaan 2 henkeä menis varmaan tohon. Vaimonkin sais ehkä mukaan sinne baariin sitten. En tiedä. Kyllähän tää. Sitten Hitweillähän on noita sähköavustettuja polkupyöriäkin. Nehän on kans tosi suosittuja, että niinku nämä e-scootit on tällaisia helppoja laiskan miehen vehkeitä, kun ei tarvi mitään tehdä sen, kun peukaloa heiluttelee, niin mennään eteenpäin. Mutta sitten on noita niinku sähköavustettuja polkupyöriä, eli polkupyörä, mitä sä polet, sit siinä on akku, joka vähän auttaa sinua ylämäis ja tolleen noin, niin Hitweiltä löytyy niitäkin. Niin mennään kattoo Hitwein nettisivuja tässä kohtaa. Katsotaan mitä tarjontaa on ja mitä tällainenkin peli maksaa. No niin, tässä on nyt Hitwein nettisivu. Kannattaa tuolta oikeasta yläreunasta valita toi EU, jos ei se ole automaattisesti valittuna. Täällä on näitä bestsellereitä, parhaiten myyviä. Eli täällä on näitä sähköavusteisia polkupyöriä siis, jossa voit itse poljeskella ja sähkömoottori sitten avustaa. Täällä onkin sitten kaikenlaista. Tässä on esimerkiksi tämä mustavalkoinen on sellainen folding electric bike, eli taitettava, mikä menee sitten pieneen tilaan matkailuautoiluun esimerkiksi kätevä. Sitten on tuollaista fatbikea siinä ja sitten on tuollaista perinteisempää citybikea, kaupunkipyörää ohuemmilla renkailla ja on leveämmällä renkaalla ja on kaikenlaista mallia, vähän maastopyörätyyliä ja kaikenlaista. Näitä vaan niin kuin tulee täältä lisää. Selailee, niin niitä vaan tulee, kun sieniä sateella. Siinä ne on, sanotaan 600 1200. Siinä on joku lasten mopo tyylinen. Ja sitten noita taitettavia tosiaan on. Ja sitten kun täältä selailee sivua alaspäin, niin täällä on tietysti kaikenlaista mainosta. Tossa oli 2 vuoden takuu
nopea toimitus, asiakaspalvelu ja 30 päivän palautusoikeus. On hyvä, että on 2 vuoden takuu. Sitten täältä ihan sivun alareunasta löytyy sitten toi e-scooters, eli sähköpotkulaudat. Niin tässä on nyt toi vasemman puolimmainen H9 ja H9 Pro on sama kuin mulla. Mulla on tuo H9 Pro taitettava sähköpotkulauta. Siinä on eri malleja sitten tehokkuuksia, eli jopa 110 kilometrin rangella. Mutta sitten tossa on toi keskimmäinen on 1600 wattisella vähän tehokkaammalla sähkömoottorilla ja siinä on 45 kilometriä tunnissa unlocked. Eli sitä ei ole rajoitettu. Ja sitten toi ihan oikeanpuolimmainen on 2600 wattisella moottorilla. Eli siinä on eessä etu- ja takapyörässä nuo moottorit. Eli siinä on jo aika paljon tehoa sitten kyllä. Ja tässä toi pienimmällä akulla 599 15,6 ampeerituntinen akku 599. Sille luvataan 70 kilometriä rangea. Ja sitten toi, mikä mulla on 27 ampeeritunnin akulla, niin siinä luvataan 110 kilometriä rangea. En tiedä millä asetuksella, onko turbolla vai standardilla vai miten se on sitten laskettu, että mikä se todellisuus sitten on. Veikkaisin ehkä, että jos 80 kilsaakin pääsee, niin on jo aika hyvä. Mutta sen hinta, toi 27 ampeerituntinen, niin sen hinta on 799. Tällä hetkellä ja normihinta 1199. Ilmainen kotiin kuljetus, postitus. Ja täällä on sitten näitä samoja tietoja vähän mitä tuossa käytiinkin jo läpi. Löytyy vähän tarkemmat tiedot. On jousituksista ja valoista ja sitten toi, että mahtuu tonne auton takapaksiin ja taittuu kivasti ja on tehoa ja mukavuutta ja maksimipaino on toi 120 kiloa. 500 wattinen moottori. Jonkunlaiset vesisuojauksetkin ja näin poispäin. Perusjuttuja. Ja näin poispäin. Tässä pitää oikeastaan olikin nyt. Voitte käydä Heatwayn nettisivuilla kattelemassa, jos löytyy jotain mielenkiintoista. Tuolla on alennuskoodit sitten videon tiedoissa, niin saatte vielä alennushommaa sieltä sitten meikäläisen koodilla. Ei muuta kuin kiitos kun katsoit tämän videon ja palataan ensi videolla.